Metsästäjäheräilijä Travellerin ensimmäinen kiihottumisen aihe ovat aseet! Läni on tässä. Madventures aikoo soluttautua muina ramboina metsästysheimoon ja paukkia myyttiselle jaagausreissulle halki Suomenniemen tyrskyävien koskien, lumihuippuisten vuorten ja upottavien rämessoiden. Tavoitteenamme on metsästää myyttinen yksisarvinen. Ja siinä sivussa kuin varkain täyttää arkkupakastimet itse ampumillamme pienillä ja suurilla villipedoilla. Suuri kansallinen tehtävämme on selvittää, miksi metsästys on edelleen niin merkittävä osa kansallista identiteettiämme. Ja onko eläimen jahtaaminen härmäläiselle diipein tapa päästä konkreettiseen yhteyteen luonnon kanssa? Emme kuitenkaan halua nousta perse edellä sotaan, ja siksi Madventures palauttaakin nyt mieleensä, miten ammutaan. Seuraavaksi Madventuresin suuressa metsästysammuntakoulutuksessa siirrytään niin sanotusti vahvempiin aineisiin. Kuole, Sonni! Siellä se on! Norppa! Lihaa! Das finde ich geil. Oh komm, lass los. Viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, kotimainen panssarintorjuntakivääri 20-millinen, malli 39, lempinimi Norsupyssy. Tän järeempää tuliasetta ei Suomessa yksityishenkilö voi omistaa. Tällä kaatuu jopa saatana mammutti! Jessus sentä! Mikä vähje! Ei hyvää päivää! Kattokaa mitä tonne tuli! Voi jumalauta, tää on hirveä tykkö! Näet sä tota reikää? Vittu! Täysosuma, perkele! Jos ei tällä kaadu norsu, niin ei millään, voi Jeesus. Tunna, No, onko sun lasit päässä? ei oo. Pitäisikö laittaa? Toi voi nimittäin, jos toi räjähtää silmille, niin sut lähtee puolnaamaa irti. Älä mitä? Joo, oikeesti. Hei, lopeta nyt. Norsu! Osuma! Osuma! Nyt on himmeä. Mennään kattoo. Mitä Hei, Tsiika! Hei jumalauta! Tsiigaa tota koko! Hoho. Tsiigatkaa tän reijän kokoa. Miten tää voi olla näin iso? Sitä! Kuulutte komentooni. Lepo! Ampumakoulutus päättyy. Ja nyt leikki sikseen.